Sieltä tulee. Mit? Hän on ottanut damakeja. Jere! Nyt on kyllä diskata tolta. No ei mitään. Okei. Otti vähän vatsasta toi vitu. Oi, mitä? Täydellinen. Kävelläs loppuun asti, se on ollut. Saatana, siit vaan läpi. Oi, per... Miten läpi tuli? Tulti. Ui vittu, mä knokkasin se tonne. 20, jos on vitun kaukan vai? Juu. Vuoren pää kiventä. Mä hätään vittu. Ja sieltä otin näitten kanssa kuolaamaan siihen. Taas knokkasi. Päähän vielä. Ne kuolee alueeseen vittu kohta, me ei tee mitään. Tää on top 10 anime rekoval reikko vittu. Oh, mitä? Oikee, Jere! Äijä! Jake, tuu tähän ikkunaan. En tuu pannu EU-ikkunaan. You're my heart. You're my soul. Pysy mun näitä tiimereitä tästä. Osu! Se on vihu! Se kuoli. Se knokkaasi. Toinen kovin. Noo. Tuo krosalhattu. Ei voi kiperäätti tuli. Kuoliks ne kaikki? Kuoli. No ko, kaksi vihu jäljellä. No, eiku niin, meitä on neljä. Se on se M249, mikä on tossa satasesta iistis. Tässä on mulla on laitteessa. Juu, se näkyy. Mä etän fragi. Jee. No niin, hende. Mitä vittua? Mitä tapahtuu? Miks mun tyyppi yhtäkkiä putos tai jotain? Tuntalla drillerä, näettekin vittu, että oot niinku... Vittu taas! Sinne tippu. Mulla ei oo mitään helttiä vittu. Puske. Joo. Neljäs kiinni. Kuolis kaikki. Juu. Huhhuh, siis tuo oli vähän. Joo, katso bugia sinne. Joo, minä ainakin. Aja sen pihuin päin. Tämä on kuollut. Väärä. Mikä? Krokattu. Yksi tämä viiva semmoista. Aloitti. Pukki. Mä kuoli. Paska. Se on vedessä, mut kun ei järjestä ampua sitä, kun se on vedessä. Mä en pysty mennä kyykkyyn. Mitä? Mitä? Miks mua se lähti kädestä? Sä alat uimaan. Aa. Oi vittu. Tää ammutaan. Help. Täällä on arkis. Mitä on? Onks sulla vittu revolveri sen henkkä? Ehkä. Mikä on vittu kusipää? Vittu hän halusi turpaa. Oho, osu oikein. Viime osui sua. Me katsotaan, tulee vähän viiveellä aina noin vittu. Päähän, mulla meni kypärä puolikkaa. Free your mind.
vittu just siinä reunalla. Se on nokattu. Se oikea puolella sen sun yläpuolella vai ei oo vielä? Sekin on knokis. Yks vielä. Se oli enemmän oikea, mutta en oo varma. Toisesta. Toisesta 90. Joo. Tossa piikka. Onhan näin sun teot täällä heti. Mitä? Ai ne oli knokis ne kaikki loput. Joo joo. No me nokattiin kaksi. Ja kolme, tai kolmella jäljellä. Niin sen on yksi ja aina jäljellä. Ammu kaks kertaa sitä päähän vittu. Sori jäädä, vähän stiilasi kiljuu. Ja mitä, pöpö 7 vai? Aika hyvin, 7 tapoi. Se on tässä mun naamereessa oleva talo, se hyppäs tuohon taakse justiinsa, okay. Fiilailee kai. Okay. Lenti aika hyvin. Mara. What up, dog? siis aiemmin kun mä oon ampunut haulikon tästä sua, niin sulle ei ole tapahtunut mitään. Nyt tapahtuu. Samoin jos mä ammun tota eturengasta, niin ei tapahdu mitään. Mitä? Tota... Mä en sit enää fakkeen. No, mulla on mut yks. Mä oon mielestä ihan juttu järkyttävää kaatupaskaa, koska mä vuorotaan alas moi. Moi kino. Mä otan tää energy drinki täs matkoon. En mäkin oo tossa aivan. Ok, go. Good. Kinkkarit ruttuu. Ketäs ruttuu? Mitä? Ketäs ruttuu? Vinkkarit ruttuu. Inkkarit? Runkkarit mä kuulin, siis mä kuulin, että inkkarit suuttuu. No voi nekin suuttua, mä tiedän, että... Tässä on vähän paha hiilta. Mulla on mennä tonne noin Amerikkaan. Playzoneen kuoli muutama ukko. Onks mun Kari Tapio, mitä? Onks kellään 762 antaa? Pistä silmät kiinni. Okei. Siihenkö sä laitat silmät? Kato aika tänne päin, tuu vähän tänne päin. Tänne päin. Pistä silmät kiinni. Joo. Saukaa. Aikamoiset setit. Tuli mieleen kun joskus yläasteella. Oi vittu. Hello. Juu. Yläasteella. Joo. Tää on nyt pari markkeria musta valita. Voit sä olla vaan, okei, no mä otan varmaan tuon Ruotsin lipun tuot. Mitä? Mitä? Siis tälleen meni erittäin äsken, me tultiin vuorelta alas. Tultiin niinku suoraan tai niinku ihan tasaisesti maalle, niin meidän auto olisi vaan se katolle yhtäkkiä. Sieltä tuli joku sateen riivi. Kuten sanoin, joku saatanan riivi. Tää auto meni ihan vitu rikki. Siis sä glitsailet mua koko ajan niinku... Niin, nä, mitä helvettiä? Mitäs tulit saatana päin? Tämä Wunderbaum menee vähän fysiikallain vastaisesti. Nyt nää lähtee niin vitullakin se, että me ei kumpikaan mukaan osuta toisiin, mitä jotain semmoista klipsailee. Nyt vittu lähti Annikki tähti. Okei. Okay. Aha. No. Aha. Mä en tänne oikealle. Aha. Vittu, mä just tähdyn siihen, että tota... Tässä oli ovet kiinni ja tossa oli ovet auki, niin käyn ympäri. Eli ihmisiä vähän ampuu. Mitä? Se vai... Loppulipas. Ei se mitään Kari. Mitä? Miksi tää ei oo ladannu? Nyt on semmoista settiä kyllä. Tee mä mene sisälle. Se vihuu sisälle. Ei oo.
pois. Herranjestä.